Nyt tulee, moi, tää Leffa, ja nyt tulee taas video, tai Stumblecars osa 11. Ja tän videon ihan ideana on pelata tämmöstä Wave-Kallinge, ei kuohot tässä jo musiikkeja. Niin, tän videon ihan ideana olisi pelata tämmöstä näistä Wave-Kallinge, kun tähän jos kirjoitetaan. Mä nyt kirjoitan tähän Wave-Kallinge. Ja nyt on kirjoitettu ja sitten haetaan. Täällä nyt löytyy tällaiset jonkun verran. Nää on vähän mielenkiintoisia. Otan paljon haasteen, joka tulee. Oh my god. Oh my god. Yhden tommosesta. Aika hieno, aika hieno. Ehkä itse sanonkin. Toka roundi. Musiikit on ainakin 6/5. Jes, nyt oli helppo. Nyt oli helppo aloitus. Oho, toi oli sit vähän vaikeampi. Millainen tää? Ei, toi näyttää ihan mahdottomalta. Mitä vitsiä? Miten tommosesta reistä pitäis luottaa? Ei. Oh my god. Ei! Sit mä missään tohon. Ei vitsi. Ei. Ei. Miten? Tää on hard. Tää on ihan tryhard. Ei. Miten? Oh my god. Ei, mitä? Ei tuli mahdollinen. Ei. Ei, mä missaan sit tohon. Tohon, joka on helppo. Tässä verrattuna tähän. Ei. Mitä vitsiä? 77%. Yes, kuolis. Tää ei ollut kyllä helppoa, tää Wave-Kallinge. No, vaikeusestekin oli kyllä hard. Ei. Tää on niin trollimappi. Eiku ei. Odotetaan näitä nyt, mitä mä en itse oo testannut. Wave-Kallinge, normaali, niin ei ainakaan, tai itse vaikeuseste oo kauheampaa. Tai pitäis olla jossain normaali. No, toi oli nyt tommonen. Helppoa kun se osaa. Wave-Kallinge, taas normal. Oho, jes. Ei superpaha, ei kauhean paha. Sittenpäs toinen Wave-Kallinge. Tästä täytyy vetää tuo yhden blokin. Mitä mä teen? Miten mä sit aluksella pääsin? Ei. Jes. Ei, koitin. Tollai. Toi näyttää ei niin kauhean mukavalta. Mitä? Miksi? Miten toi pitäisi tehdä vedellä päästä? Oh my god. Toihan on ihan sikatarkka täytyy olla. Toi oli ihan crazy. Okei. Mä haluan testaa pystyykö tästä häkkää silleen, koska teet tämmönen silleen, että ei tarvis niinku vetää tästä reijästä. Vai onko se joku näkymätön? Nyt mä koitan olla häkkäämättä. Ei, en mä tätä jaksa.
Vedetään nyt vaikka tämmönen. Mitä näissä melkein kaikissa kuuluu olla tätä? Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Toi meni ihan sika hienosti. Tai siis mulle toi meni hienosti. Joku, joka osaa paremmin, niin toi on ihan piece of cake. Mitä? Tää oli helppo. Tää oli varmaan ihan, näytti siltä, että toi oli ihan tarkoituksen tehnyt silleen, että se on mahdoton. Taikka sitten se suunnitteli sitä vaan huonosti. Ei oo. Viikkohallinke. Vaikusesta. Hard. Tää näyttää kyllä sen tason trollilta, että ei hyvää päivää. Mitä? Ei. Mitä järki? Joo. Mitä? Onko tää joku seuraava Bloodbath? Tai mikä se mappi on? Mikä se mappi on? Se ihan sikahardi. Okay. Sai. Ei, tää on ihan... What? En testa. Näitä Wave-kallenke-mappeja kyllä löytyy täältä ihan sikana. Ja nää... Mitä? Toi on mahdoton. Hei, toi on mahdoton. Näittekö siinä? Siinä oli noit blokkeja. Ei ollut mahdoton. Ei ollut mahdoton. Se näytti siltä, mutta ei se ollut. Yes, no, level completed, level completed. Jos tän insane on tän haaste. Vaikeusaste. Tää klogaa tämä. Tää on mahdoton, tää on mahdoton. Valvekallinge hard. Sai. Hei. On tääkin aika vaikea. Miksi tavanna? Ei tää kyllä kauhean hardi ollut. Valvekallinge. No hard. On se semi, on se semi. Eiku, nyt se täynnä. Ei ihan onnistunut, ihan. Wave-kallinge XXL. Vai mikä tän nimi oli? Piece of cake. Piece of cake. Wave-kallinge. Mitä? Tällä hetkellä semitrolli. Ei tää trolli, tää on vähän tämmönen mielenkiintoinen. Tuolta. What? Miten toi pitäis? Eiku missä ei tänne ylhäältä? Tää näyttääkin helpommalta. Mitä? Hei. Wave-kallinge V2.
Tää on kyllä aika... No ei mahdoton, mutta... Miksi? Miksi te... Ei, mitä tää on täällä? Oh my god. Miten? Onks toi mahdollista? Joku ne oli piikkejä, no jos... Ei asy. Kysymys. Mitä? Mitä? Eihän tässä ole mitään järkeä, jos heti kun menee tuon portaalille, käy huonosti. What? Eihän siinä edes ollut mitään estettä. Mä testaan jotain. Oho. Mitä ihmettä? Eiku, tää oli tämmönen Veikkalan 2. Mä vähän testaan tän ja sitten mä sanoisin, että... Tai ehkä mä sanon, heippa.